Hyvää päivää kaikille, se on Nattelia tänään täällä ja nyt mä aloittelen tekemään videoita tänne mun uudelle kanavalle. Tosiaan mulla on myös tuo vanha kanava, löytyy nimellä Natti YKK tuolta YouTubesta, mutta mä aloitan nyt tekemään vähän erilaisia videoita, tai noin erilaisia, mutta eri peleistä ja ensimmäisenä me aloitetaan tällä Black Ops 2. Team Deathmatchia nyt aluksi mennään ja koitetaan löytää vihollisia, jos me löydettäis niitä. Ja tosiaan mä enemmän jäin älyttömän hyvä vielä tässä pelissä ja sieltä tulee jotain meidän päälle. En ole mikään älyttömän hyvä tässä pelissä, mutta kyllä mä nyt osaan pelata silleen, mihin niitä vihuja spaakunaa. Hei, vihut. On there. Ui, vittu näyttää. Mitä? Siinäkin vihu. Ja niitä on kasvamasta päällä. No ei se mitään, ei se mitään. Tosiaan siis Team Deathmatchia. Varmaan pelataan tässä jaksossa nyt matsi. Koska sieltä saadaan eka killi. Koska mä nyt haluan tehdä tässä ekasta videosta tällaisen lyhyen ja ytimekkään. Oli se vihollinen. Sitten mä katsoin, kun sieltä taustalta näkyy meidän oman jätkän joku toi name tagin, niin mä katsoin, että se on se, mutta ei se sitten ollutkaan. Nyt voit. Noniin, no assistan. Mä tein siihen tyyliin kaiken tämän, että joku tulee ampuu sitä yhden kudin siihen ja sit se saa sit killi. Tää on hyvä ase, No voi. Voisin varmaan muuten sanonut tapettua sen toisen sieltä niin, mut ei sitten. Juostaan tänne. Nyt me johdetaan tätä näin. Ota se. No ei vitsi, kun ei osu. Mä en osaa tänään pelata tätä peliä. En osaa tänään. Noniin. Mistä? Selän takaa, jaaha. Ai se oli koko ajan sinun selän takana. Ja se ihmettä. Vihuja on tuolla. Me nyt johdetaan tätä peliä, se on pääasia. Jotain voittaakin tää peli. Miten tosta voi missata? Mitä ihmettä? Se vaan juoksee sieltä niin ja yhtäkkiä piupau ja box. Ja sit mun kuolee. Mitä niinku hittoa? Ich Schnitte ist geiler als Salami. No niin, nyt hyvin. Mä en nyt jaksa kuunnella tätä. Tosiaan joo, kuten te huomaatte niin... Oiksi? Siis mitä hittoa, kun siellä on 10 miljoonaa omaa, sit siellä on yksi, sit ne ei kumminkaan tapa noita. Kuten huomattiin, pelitaidot ei tässä pelissä, mä oon vasta level 12. Mut silti sieltä tulee... Siellä on ylhäällä, no voi vitsi. Niin, tosiaan vasta level 12. Ja statsetkin huomataan, ettei vielä kovin hyvin mene. Mä näin sen jätkä. Ees kuoli. No voi juu pelissä. Ei osu. Sieltä tulee joku. Aha! Mikä se oli? Taisi olla... Eiku niin joo. Osuin nyt. Voi. Mitä? Se granaatti jää siihen ilmaan. Mitä ihmettä? No me johdetaan tätä peliä. Joo, tää peli olisi. Mä haluan final killi. Can I take the final kill? Ei näköjään. Se olisi ollut, jos mä olisin sen saanut, niin... Joo. No, mut se oli hyvä peli silleen, että me voitettiin vaikka. Ja nyt oli viimeisen. No musta tatsit ei mitkään kovin hyvät, mutta tää jätkä sai final killi. Ottiko se just? Joo. Wow. Oli kyllä hieno ampuminen käteen.
Mutta joo, elikkä... Easy right, bitch! Okei, joo, eli eikö mulla pitää olla tää jakso tähän näin kertokaa. Tosiaan tästä uusista kanavasta kaikille ja... Oho, saatiin joku uusi ase. Ja jos tykkäsitte, paine tykkää-nappia, jos et ole vielä sitä tehnyt, niin tilaa kanava. Ja joo, eli me nähdään niin joskaan ensi videossa, se tulee luultavasti jo huomenna. Tai sitten heti tänään tämän päivän puolella. Tai se tietenkin riippuu, koska te katsotte, mutta joo, eli se on Natteli täällä ja nyt se on moi moi.